Päivää päivää. Täälläpä olen Ivalossa. Ivalo ja Akupää. Tai Akupäässä. Ja tämä on tämmönen muinainen joku kulttipyhä paikka on. Ja tämähän on sitten näitä jalkakiviä. Selvästi on ihmisen laittamat nuo kivet tuonne alle ja nostettu. Minkähän takia? Tämä vielä kohta mittailla tästä vähän energioita. Tuolla on tuolla alempana on vähän näyttämämpi kivi. Minäpäs menen kohta sinne ja on täällä aika rauhallista kyllä. On komiat, on maisemat tässä. Katella, minäpä kohta näitä vähän tuonne. Tässä nyt näytti olevan nämä perinteiset hellärengas jutut tässä Miten kauas sitten ulottuukaan, enpä mitään muista. Sitten tässä näyttäisi, että onko linjoja, niin tässä meni linja näin. Ja sitten meni noin päin. Näinpä kun kahtoo, niin siellä on aukko on tuolla metässä. Ja samaten on tuonne päin. Eli tässä niin näkyy jo ihan selvästi, että tässä menee joku linja. Mutta näinpä ei ole sitten. Just on nuo männyt on tässä linjalla sitten aika hyvin. Tuonnepä ei ole niin. Minäpäs näytän tuo. Eli tässä menee linja. Tuolla on selvä aukko. Sitten toiseen suuntaan. Tuolla on selvä aukko. Äsken mainihin, että aika rauhallista täällä on, niin näkyy joku vilahtavan tuolla, joku valkotakkinen ukko tuolla. Niin pitääpäs käydä häntä vähän tuossa jututtamassa. Mikä mies se oikein on? Lähdetäänpäs katsastamaan sinne. Onpas aika hieno ja onpa hienolla paikka. Siinä on kaikkea erikoisuutta on tässä. Siellä on tuolla tommoset pikkukivet vielä ja tuolla ja sitten on vielä hattukivikin on siellä. On kerta kaikki sen tie. Otanpas tuonne vähän. Eikä siinä vielä kaikki. Tässähän on vieressä. Vieressä on toinen kivi. Mä näyttää vähän täältä katsottuna vähän niin kuin olisi joku lintu. Voisi olla vähän niin kuin tommonen linnun näkö.
Tässä, aika huikeeta. Sitten vielä täällä on. Täällä on sitten. Upea on kyllä. Se kun äsken kerran, että täällä vilahti joku valkotakkinen ukko, niin tapasin täällä niin päivää niin on professori Pönttönen on tullut tutkimaan näitä jalkakiviä kanssa. Minäpäs vähän otan haastattelun häneltä, mitä mieltä hän on näistä. No niin, päivää. Olen näitä tänne tullut tutkimaan ja minä olen tullut siihen tulokseen, että virallisesti tässä on ollut jääkausi. On ollut 2 kilometriä korkea jää. Jää on ollut. Sitten se on liikkunut ja sitten se on ottanut mukaansa tällaisia kiviä ja sitten ne kivet ovat siellä kulkeneet siellä mahan alla, jään mahan alla. Ja sitten kun on jäätikkö pysähtynyt, niin sitten ne on jääneet tiettyyn kohtaan ja siellä on ollut soraa ja kaikenlaisia pieniä kiviä. Ja tämä on sitten tälleen hauskasti jäänyt tähän muutaman kiven varaan. Eli siellä on sitten sulamisvedet ovat ruvenneet ottamaan se irtosoran sieltä alta ja se on sitten jäänyt tänne muutaman kiven päälle ja tämä on täysin luonnon tekemä luonto on aika vekkuli tekemään tämmöisiä, näitä on ympäri Suomea näitä tällaisia ja kyllä se on, minä olen tullut siihen tulokseen, että tämä on täysin luonnon tekemä juttu ja siellä jotkut väittää YouTubessa niin kertovat, että nämä olisi mukaan ihmisten tekemiä, mutta ei ole täysin luonnon jääkausi on ollut täällä aika vahva ja se on näitä tehnyt tänne näitä tuolla, mitä tuollakin on tuolla ylempänä, niin aivan täysin jääkauden tekemiä. En ottanut koko kirjoa mukaan, on se lohkare ja kivikirja, niin siitähän minä tämän pongasin tämän paikan. No niin, minä otin kuvan siitä, niin joo, niin täällä sanotaan, että vanhan metsäuskonnon aikaan Akupää oli pyhä paikka. Siellä eli Inarijärven Ukonkiven eli Ukon miespuolisen jumalan Ukon eli äijähin vaimo Akku, eli täällä Akku. Ukon ja Akunpään välillä on maanalainen tunneli, jonka kautta äijä ja Akku voivat vierailla toistensa luona kenenkään näkemättä. Akkua palvottiin Akupäällä. Kivipöydät ovat todennäköisesti alttareita tai uhripöytiä, joille Akkun palvojat ovat aikoinaan uhreja tuoneet. Eli käytävää olisi täältä sinne Inarijärvelle jonnekin tuonne suuntaan. Niin voisiko se olla semmoinen, tuskin, enpä nyt usko, että mikä semmoinen fyysinen tunneli on ollut. Minusta tuntuu, että se on ollut joku semmoinen portaali, semmoinen henkinen käytävä sinne. Että voisikohan se löytyä se portaali tätä jostakin. Pitääpä vähän kysellä, että löytyisikö se portaalin pää täältä. No, se saattaa olla, että se on tarkoituksella pidetään salassa. No mitäs meiltä on Pönttönen tästä portaaliasiasta? Että onko tästä semmonen henkinen käytävä tuonne Inarijärvelle? Mitä mieltä ootte siitä? Vai portaaleja? Ei täällä mitään portaaleja ole. Portaali on käyttöliittymä. Tietokoneen käyttöliittymä on portaali. Te puhuitte äsken tuosta
että on joku käytävä tuonne mukaan joku henkinen juttu, niin se on kyllä ihan höpö homma ja kyllä semmoiset, niin kyllä me ei näissä tiedemiespiirissä, niin me ei tämmöistä hupatosta niin suvaita, että kaikenlaista hömpötystä sitä kuuleekin, että on joku käytävä tuonne Ukkosaarelle, tuonne Inarijärvelle, olisi mukaan täältä. Höpö, ne on niitä satuja ja kaiken maailman hömpötystä. Entäs tämän paikan energiat? Tuossa oli tietysti luvan kysyin, soopiko mittila jo. Tässä on ne energiarenkaat taas jälleen kerran. Mutta sitten en mitään linjoja tästä löytänyt. Aika outo juttu. Mutta sitten kysyin, että onko mitään muuta erikoista. Ja sitten tähän näytti tämmönen suorakaitteen muoto. Ja todella ei ole huonot energiat, vaan semmonen outo. Tällä viisarilla minä saan sen rajaa, että se on jotenkin semmonen tuommoinen alue. Ja tämä heiluri, niin tämä sitten tekee ihan kummallista liikettä. Eihän tämmöistä pysty niinku itse niinku tekemään tämmöistä liikettä. Ja tässä on joku outo energia tässä kohdassa. En osaa sanoa mikä. Ihan heiluri hyppii ihan vaikka mitenkä. Tässä on jotakin outoa. Tai outoa en tiedä mikä liian. Mutta semmonen. On. Näissä energiahommissa niin koko ajan tulee uusia ja uusia juttuja, mitä ei ole ennen havainnut. En osaa sanoa mikä on tuo ilmi. Aha, sää ei kun komistuu vaan. Aamulla oli kyllä niin kun tänne nousin, niin semmoista tihkua oli ja kastui nuo vaatteet ihan märäs kun niin hiotti, kun oli niin aika jyrkkä nousu oli kyllä tuo. Aika jyrkkä nousu. Nyt on jo vaatteet kuivunut ja vähän oli onneksi vaihtovaatteita tuossa. Mutta nyt uutta havaintoa. Täällä menee tämä alue, tässä on tämmönen alue, joku niin kuin näistä kivistä joku 10-15 metriä tuonne päin ja tässä ympärillä. Tai sieltä en mitään, mutta tänne päin otin, niin jossakin, katsotaanpas missä menee se alueen raja. Täällä jossakin. Täällä on niinku noita löytyy nämä Hartman ja Kurrylin normaalilinjat. Ja tässä on sitten tämmöinen raja, minkä sisällä ei sitten enää olekaan. Ja tämä on vähän niinku pyhitetty tälle. Tässä on tämmöinen pyhä paikka varmaankin. Ja mikä on tuo energia sitten tässä? Se on vähän niin siinä keskellä. Onpa aika jännä tämä. Mielenkiintoista. Siinähän on myös toinen paikka, mikä on Akku nimeltä, että tarkoittaako se tarina sitten sitä paikkaa, kun on se ukko Inarijärvessä ja sitten Akku on naispuolinen. Että se ei tarkoitakaan tätä akupäätä. No, en tiedä. Elikkä tuolla on tuo jalkakivi. Sittenpä otetaan tuonne toiselle puolelle. Siellä on kanssa jalkakivi aika jännä. Mennäänpä sinne. Minä olen täällä ollut koko päivän ja nyt loppui jo evättiin ja kahdesti on pistänyt kuvauskaluston poikki, ja nyt ei enää kuvaa ja täältä on vaan koko ajan näitä löytyy lisää, niin tuossa on aika jännä tuommoinen neliönmuotoinen kivi.
Eliömuotoinen kivi ja se näkyy jotain, onko se vähän tämmöistä kvartsia. Kävi tuolla jo, linnun kakkari. Tämmönen. Tässäkin on joku resonanssijuttu tulee, kun tuossa on tuo. Jos kuvaa vähän tuolla. Tuo. Onko se jääkaasta mä niin tehnyt? Niin kuin tuo Pönttönen tuossa väitti. Pönttönen hävisi jonnekin, en tiedä minnekä se lähti oikein. Joo, ja sitten täällä oli vielä toinen. Ootapas, missä se oikein olikaan? Mennäänpäs tänne. Mennäänpäs tänne päin. Oliko se tässä? Tässä aika jännä. Tuommoinen juttu on siinä. Tuossa on vähän niinku tuommoinen terassi tuo, että siitä oli hyvät näköalat tuolla. Siitä on mukava vaikka rummutella samaani rumpua. Joo, nyt minä tajan pistää tämä kuvauskaluston poikkeen ja lähdin talsimaan täältä poikkeen. Kiitoksia katselusta. Eilen kävin siellä akuu päällä. Ja kylläpä siellä oli hyvät energiat. Tuntui, että ei sieltä oikein malttanut millään lähteä poikki. Olisi ollut niin mukava siellä olla. Ja sitten vielä semmonen juttu. Tuossa pari yötä olin samassa paikassa ja viime yö olin kanssa niin siellä niin ensimmäisen yön nukutti hirveän hyvin ja viime yönä niin oli aika semmonen levoton. Vähän niin kuin kävin koko ajan niin kuin kierroksilla. Että siinä oli niin kuin semmonen hyvä pöhinä tavallaan päällä ja sitä ei pystynyt oikein rauhoittumaan siitä. Ja sen takia meni vähän vähän niin kuin aika levottomasti. Että voipi käydä niin. Minä kyllä koitin vähän niin kuin rauhoitella sitä energiaa, mutta en oikein onnistunut siinä. Että. Ja sitten tuli tuossa mieleen, että voisiko siinä mikä oli siinä se erikoinen energiakohta. Voisiko se olla se portaali? Sinne ei akun päälle ole mitään polkuja. Ja huono on se tie. Siinä jos olisi joku maastoajoneuvo, niin pääsis sinne sen akupään aika juurelle. Mutta on niin huono, että ei niin tava-autolla ei ole mitään asiata. Että jos suunnittelette siellä käyntiä, niin vaikka näyttää, että sinne on tie, mutta pitää olla kyllä hyvä maavara autossa, että voipi sinne mennä. Siitä on sitten hyvä kävellä, mutta aika jyrkkä on se nousu on. Ja eikä ole tosiaankaan mitään polkuja ole siellä. Että silleen haasteellinen on se paikka. Mutta tämmöistä. Minun silmät aukesi oikeastaan tuossa reilu 10 vuotta sitten näille asioille, kun tuossa käytiin tuolla Ailakkajärvellä kalassa ja siellähän oli semmoinen hieno jalkakivi. Ja siinä lähellä, sen jalkakiven lähellä niin oli semmoinen muinaiskohde, semmoinen muinainen asuinpaikka, mikä on merkitty museoviraston rekisteriin ja tuonne karttaohjelmaan löytyy netistä. Mutta tätä kiveä ei ole sitten noterattu millään tavalla. Ei ole, että olisi niinku jonkun älyllisen olennon tekemä. Että se on niinku, virallisesti on niinku luonnon muovaama. Niin silloin minä vähän ihmettelin. Ja sitten näitä on samanlaisia tapauksia tullut niinku muitakin. Niin minkä takia ei
virallisesti näitä tunnusteta, että nämä olisi niin kuin ihmisen tekemiä. Että näitähän on ympäri Suomea vaikka kuinka paljon. Niin se on herättänyt ihmetystä tuossa vuosien varrella. Että onko siinä ihan semmoinen tietoinen juttu, että näitä halutaan, tätä Suomen historiaa halutaan niin kuin peitellä, vai onko sitten ihan jotakin muuta. Näitähän tällaisia selkeitä tapauksia on ympäri Suomea vaikka kuinka paljon. Ja on tietysti muissakin maissa. Esimerkiksi sitten kävin tässä joku vuosi sitten tuolla Varangin vuonolla ja siellähän oli semmoinen hieno lintukivi. Lintukivi ja laitoin siitä sitten Norjan museolle, paikallismuseolle 2:kin, ei mitään vastausta. Sitten ajattelin, että laitanpa vielä tuonne paikalle Osloon, laitoin Norjan kansallismuseolle, niin ei mitään vastausta. Että onko näissä joku tämmöinen yhteinen sopimus, että näistä ei puhuta mitään ja nämä niin kuin vaiennetaan täysin. Että mikä juttu tämä oikein on? On tietysti luonnon tekemiäkin. Esimerkiksi tässä kuvassa niin on vähän kikun kaaku, että onko luonnon vai ihmisen tekemään. Mutta sitten nämä selkeät kivet, mitkä niin ei ihan kyllä maallikkokin näkee, että nämä on jonkun älyllisen olennon tekemiä. Tässä mulle yksi kaveri tässä vähän aikaa sitten, oli yksi tapahtuma ja näistä keskusteltiin, niin hän sitten sanoi, että nyt jos tämän myöntäisi, että nämä on niin kuin ihmisen tekemiä nämä jalkakivet, niin tämä meidän historia on tämmöinen korttitalo. Eli nyt sieltä yksi osa ne otettaisiin poikki, niin sehän sortuisi koko korttitalo sitten. Eli sortuisiko tämä meidän Suomen historia sitten, jos tämä myönnettäisiin. Sen takia tässä näistä ei puhuta mitään ja koetetaan vaientaa tämä homma. Mitä mieltä oot sinä? Kerropa mielipiteisiä. Näistä pitäisi keskustella näistä asioista. Ja sitten vielä yksi juttu. Eli nyt kun on tässä tuli mulle tämmöinen havainto reilu 10 vuotta sitten, että meillähän niin kuin valehellaan tässä asiassa. Niin sitten on vähän ruvennut epäilemään kaikkea. Tai nyt ihan kaikkea, mutta niin kuin vähän niin kuin kriittisesti ajattelemaan monia asioita. Niin kuin esimerkiksi Suomen historiata ja tieteissäkin. Niin. Eli jos meille noissa kivijutuissa valehellaan, niin mitä muuta meille valehellaan sitten? Tämmöinen on tullut tässä niin kuin juttu. Ei muuta kuin palauttaa. Hei. Kukas näitä olisi tehnyt näitä tällaisia kivihommeleita sitten, jos ei jääkausi? Eihän täällä ole ollut asutustakaan ja mitenkä he ovat sitten noita saaneet kammettua? Täällä on niin pientä tämä puustokin, että ei minkä takia he olisivat niitä tehneet? Että ei kyllä se on täysin luonto on ollut tekoisilla nyt, niin luonto on aika vekkuli tekemään tämmöisiä, näitä on ympäri Suomea näitä tällaisia. Ja